Moikka, mä oon Marika Huusko ja näin uuden vuoden alussa kysyn sulta, että millä eväillä sinä lähdet tähän uuteen vuoteen? Vai onko elämäsi eväsreppu vajaa tai kenties aivan tyhjä? Mistä sä etsit eväitä uuteen vuoteen, sen haasteisiin ja mahdollisuuksiin? Näin vuoden alussa voi olla mielessä monenlaisia toiveita, haaveita ja todellisia tarpeitakin, joiden täyttymistä odotat ja rukoilet. Ehkä olet elänyt raskasta aikaa menetysten tai puutteen keskellä, käynyt vaikeita taisteluja ja ollut monenlaisten huolten ahdistama. Kenties koet riittämättömyyttä tai olet työn uuvuttama. Ehkä maailman pimeys, monenlaiset uhkakuvat ja pelot valtaavat mielesi. Tai ehkä elämäsi on juuri nyt ihan mallillaan, on paljon hyvää, monenlaista kiitoksen aihetta ja kuitenkin kaipaat virkistystä, uutta innostusta ja syvempää merkitystä sun elämääsi. Kaipaatko sä sun elämäsi reppuun eväitä, joita vain elämän antaja Jeesus voi sulle antaa? Raamatun lehdillä kohtaamme suuren ihmisjoukon Jeesuksen ympärillä. Siellä on miehiä, naisia ja lapsia ja jokaisella on varmasti omat tarpeensa ja odotuksensa. Meille ei kerrota heistä paljoakaan, mutta sairaita siellä varmasti oli ja mä uskon, että ehkä myös yksinäisiä, hylättyjä, uupuneita. Ehkä jotkut oli menettänyt läheisensä tai heitä itseänsä oli satutettu. Kenties oli heitä, jotka etsivät elämän tarkoitusta tai kaipasivat muuten apua elämäänsä. Siellä oli ehkä myös heitä, jotka olivat tulleet paikalle ihan vaan uteliaisuudesta tai toisten matkassa. Ja heitäkin, jotka tahtoivat tuntea Jeesuksen yhä paremmin. Se, mitä meille kerrotaan, on se, että he olivat nähneet Jeesuksen tunnusteot, joita hän teki sairaille. Ja siksi he etsiytyivät Jeesuksen seuraan. Etsiydytkö sinä Jeesuksen luokse aloittaaksesi uuden vuoden hänen kanssaan? Mistä sä etsit täytettä sun elämäsi eväsreppuun ja apua tarpeisiisi? Oot ehkä nähnyt, kuullut ja kokenutkin Jeesuksen avun ja voiman, kuullut hänen opetustaan ja tiedät Jeesuksen voivan ja tahtovan auttaa sinua, täyttävän sinun tarpeesi. Muista, että saat tänäänkin tulla hänen luokseen juuri sinun tarpeittesi kanssa ja vaikka sen typötyhjän reppusi kanssa. Hän tuntee sinut ja haluaa kohdata sinut. Ja hän tahtoo antaa sinulle juuri sitä, mitä hän tietää sinun tarvitsevan. Jeesuksen luona siellä olivat myös opetuslapset, jotka olivat palanneet väsyneinä lähetysmatkaltaan, jossa olivat opettaneet ja auttaneet muita. Heillä olisi ollut tarve ja kaipuu lepoon Jeesuksen kanssa. Jeesuskin oli juuri kuullut, että Johannes Kastaja oli mestattu. Edessä oli kuitenkin uusi haaste. Tuhansien ihmisten joukko monenlaisine tarpeineen. Jeesus rakasti heitä, tahtoi opettaa ja auttaa. Ja lopulta heillä kaikilla, pienimmästä suurimpaan, oli yksi yhteinen tarve. Nälkä. Heidät pitäisi ruokkia, vaikka opetuslapset itsekin olivat väsyneitä ja nälissään. Se tuntui varmasti mahdottomalta tehtävältä. Samoinhan meidänkin ympärillämme on joukoittain ihmisiä, joilla on monenlaisia tarpeita, hätää ja huolta, mutta ennen kaikkea heitä, jotka nääntyvät Jumalan sanan nälkään. On lapsia, nuoria ja aikuisia, joilla on nälkä tuntea Jumala, saada syntinsä anteeksi ja ikuinen elämä. Työtä ja tehtävää riittää yllin kyllin tänäkin vuonna. Kun Jeesus kysyi Filippukselta, mistä voimme ostaa leipää, että he saisivat syödäkseen, hän tiesi, mitä tekisi, mutta hän kysyi tämän koetellakseen Filippusta. Filippus, Jeesuksen opetuslapsi, joka oli nähnyt ja kokenut, kuinka Jeesuksella on kaikki mahdollista, katsoi kukkaroon ja teki omia laskelmiaan todeten, 200 denaarin leivistä ei riittäisi heille edes pientä palaa kullekin. Voi Filippus, väsymyksen ja nälän keskelläkö unohtui Jeesuksen mahdollisuudet? Missä oli luottamus Jeesukseen? Katse jäi itseen ja omiin mahdollisuuksiin ja tilanne tuntui mahdottomalta. Kuulostaako tutulta? Vaikka tiedät, olet nähnyt ja kokenut lukemattomat kerrat, että Jeesuksella on kaikki valta, hän voi ja tahtoo auttaa, silti laskeskelet ja katselet,
omia mahdollisuuksiasi. Näet vaan oman puutteesi ja heikkoutesi, väsymyksesi sekä ympäröivän suuren hädän, maailman pimeyden, mahdottomuuden auttaa. En selviä omasta elämästänikään, miten minusta olisi toisten avuksi. Ja rukouksenikin on niin vajavaisia. Ei panoksestani ole mitään hyötyä, se ei riitä, sama kun en edes yritä mitään. Niinkö? Unohdatko Jeesuksen mahdollisuudet? Opetuslapsi Andreas toimi toisin. Hän otti selvää, olisiko jollain jotain annettavaa, sillä hän kertoi Jeesukselle, että hänellä on poika, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa. Mistä Andreakselle tuli noin tyhmä idea mieleenkään tarjota nyt tuhansien ihmisten ruokintaan 5 leipää ja 2 kalaa? No, kyllähän itsekin mietti, että miten ne riittäisivät noin suurelle joukolle. Hän kuitenkin kertoi mitättömistä eväistä Jeesukselle, eikä Jeesus nauranut eikä ajanut pois. Onko sulla Andreaksen mieltä ja näkökykyä? Katseletko ympärille avoimin mielin? Voisimmeko yhdessä toimia? Tai voisitko olla rohkaisemassa jotain toista, kenties nuorempaa polvea, antamaan eväänsä Jeesukselle? Entä kerrotko Jeesukselle tyhmältä tuntuvat ideat? Ne, mitkä itseäsikin epäilyttävät. Jeesus voi tehdä niiden kautta suuria. Entä jos alkavana vuonna ei yritettäkään selvitä yksin ja omin voimin? Tuodaan Jeesukselle se, mitä meillä on. Tyhjät eväsreppumme tai mitättömän pienet eväämme. Opetellaan yhdessä sitä, ettei jäädä katsomaan itseemme, vaan nostetaan katseemme Jeesukseen. Mä oon miettinyt, että eikö niillä kellään aikuisella oikeasti ollut mitään eväitä mukana. Vai vähättelikö ne niitä vain? Pidivät omanaan. Ajatteliko ne, että ei kai mulla nyt ole mitään annettavaa. Mun evääni on tällaiset pienet ja vaatimattomat, ei nää kelpaa. Ei näistä kenenkään nälkä lähde. Nämä mun leipomat leivät ei oikein onnistunutkaan, ei näitä voi kellekään tarjota. Toisilla on varmasti jotain parempaa annettavaa. No en mä tiedä, oliko heillä mitään tällaisia ajatuksia, sillä meille kerrotaan vain noista pojan eväistä. Mutta minä ainakin tunnistan itseni noista ajatuksista. Kuinka helposti jäämme ajattelemaan ja vähättelemään, ettei mulla ole mitään annettavaa, vaikka olemme vuosia tai kenties vuosikymmeniä kuunnelleet Jeesusta ja saaneet itse häneltä ravintoa. Miten sillä pojalla oli annettavaa ja miksi hän antoi evänsä Jeesukselle? Eihän meille tuossa Raamatun kohdassa kerrota tästä pojasta sen enempää. Emme tunne häntä. Mutta mietin itse, että onhan hänellä varmaan ollut vanhemmat tai isovanhemmat, jotka ovat pojalle eväät antaneet. On ollut joku, joka on tuonut tai ohjannut pojan tulemaan kuuntelemaan Jeesusta. Kun hän on sitten siellä kuuntelemassa lähellä Jeesusta, niin Jeesus itse on vaikuttanut pojassa sen, että hän tahtoi antaa kaikkensa Jeesukselle. Hän ei jäänyt vaan istumaan ja uskomaan. Lapset ja nuoret tarvitsee tänäänkin vanhempiaan ja isovanhempiaan antamaan heille eväät matkaan, rukoilemaan heidän puolesta ja ohjaamaan heitä Jeesuksen luokse. Kovin harvat lapset kuitenkaan nykyään saavat kotoaan Jumalan sanan evästä elämäänsä. Tarvitaan meitä muitakin jakamaan lapsille Jumalan sanaa ja rukoilemaan heidän puolestaan. Oot äärettömän arvokkaalla paikalla perhekuntasi ja sukusi keskellä ja maassamme muutenkin, kun rukoilet lasten ja nuorten puolesta. Valitusvirsissä sanotaan meille näin. Silmäni riutuvat kyynelistä, sisintäni polttaa tuska. Voimani valuvat maahan kansani sortumisen tähden. Lapset ja imeväiset nääntyvät kaupungin kaduilla. He sanovat äidilleen, anna leipää, anna viiniä. He vaipuvat maahan kaupungin kaduille kuin kuolettavasti haavoittuneet ja heittävät henkensä äidin sylissä. Nouse, huuda ja valita yöllä jokaisen vartiovuoron aikaan. Vuodata sydämesi tuska Herran kasvojen eteen. Kohota kätesi häntä kohti lastesi elämän puolesta. Heitä viruu joka kadun kulmassa. He nääntyvät nälkään.
Nämä sanat on aikanaan olleet ajankohtaiset Israelin kansan tilanteessa, mutta ne ovat tänä päivänä totta myös meidän maassamme. On lapsia, joilla on ruoan nälkä ja tarvitsevat apuamme. Vielä enemmän on kuitenkin heitä, jotka nääntyvät Jumalan sanan nälkään. Lapsemme ja nuoremme voivat monin tavoin huonosti ja tarvitsevat kuulla Jeesuksesta, joka heitä rakastaa. Tarvitsevat saada Jumalan sanan opetusta, jotta saavat elämälleen kestävän perustan. Kallisarvoisinta, mitä voit heille antaa, on Jumalan sana. Opettaa heitä tutkimaan itse Raamattua ja ammentamaan sieltä evästä elämäänsä. Voisikohan tämä alkava vuosi olla vuosi, jolloin Jumala saisi varustaa yhä useampia aikuisia viemään Jumalan sanan leipää maamme lapsille ja nuorille, jotta he saisivat elämän. Lapset ja nuoret ovat niitä, jotka jakavat rohkeasti saamansa eväät myös sitten eteenpäin, jotta muutkin saisivat Jumalan sanan ravintoa ja sen kautta ikuisen elämän. Pojan ohraleiväthän olivat köyhän kansan ruokaa. Ohrasta leivotusta leivästä tuli helposti mahakipuja ja siksi usein sekaan laitettiin arvokkaampaa vehnäjauhoa. Pojalla ei tainnut kuitenkaan olla sellaisia ylellisyyksiä. Hän toi köyhät eväänsä. Hänen ei kerrota epäilleen eikä selitelleen eväistään tai niiden riittämättömyydestä. Ei kerrota pojan sanoneen, että nämä on nyt tällaiset pienet ja onnettomat eväät. Ei hän näistä mihinkään ole. Ei hän sanonut, että hän on liian nuori jakamaan eväänsä. Ei kerrota, että hän olisi ryhtynyt neuvomaan Jeesusta, että kuinka hän saisi ne eväät riittämään. Mutta ei Jeesuksenkaan kerrota selittäneen, että mitä hän aikoi tehdä. Jeesus vaan käski järjestää kaikki istumaan sinne rinteelle, rehevälle nurmelle. Väki totteli ja varmaan hämillään odotti, että mitä tapahtuu. Tiedätkö, että Jeesus kutsuu sinuakin asettumaan vuoren rinteen vihreille niitylle? Jeesus tahtoo viedä sut avaralle paikalle, missä näet laajemmin ja kauemmas. Näet, mitä hän tahtoo sinun näkevän. Hän tahtoo sun istuutuvan vihreälle niitylle, jossa sinä saat levätä ja ottaa vastaan sen, mitä itse Jeesus sulle antaa. Jeesus, joka tietää sun tarpeesi ja tuntee sisimpäsi, tietää nälkäsi, vajaan tai tyhjän eväsreppusi, sen, mitä sinulle tänään kuuluu. Sen, millä mielin sä oot uutta vuotta aloittamassa. Sulla on paikka meidän muiden nälkäisten joukossa, Jeesuksen seurassa. Näin vuoden alkajaiseksi se on erinomainen paikka saadaksesi täytettä sinne eväsreppuusi, mutta tarvitset sitä säännöllisesti läpi vuoden. Päivästä toiseen tarvitset olla Jeesuksen ruokittavana ja hoidettavana. Hän kutsuu sua olemaan kanssaan, jotta voit sitten Jeesuksen lähettämänä ja varustamana, ruokkimana olla palvelemassa toisia sillä paikalla, mihin sinut on kutsuttu. Saat olla jakamassa eteenpäin sitä, mitä olet Jeesukselta saanut. Sinähän on kyse siitä, että nälkäinen kertoo toiselle nälkäiselle, mistä ruokaa saa. Jeesus otti leivät ja kalat ja kiitti Jumalaa. Kiitti niistä pienistä, köyhistä, helposti mahakipuja aiheuttavista ohraleivistä ja pienistä kaloista. Jeesus ei vähätellyt, ei moittinut niitä, vaan kiitti. Jeesukselle riitti se, mitä oli. Hän ei kysellyt ja vaatinut jotain sellaista, mitä ei ollut. Sitten Jeesus mursi leivät ja kalat ja antoi jaettavaksi ihmisille. Kuvittele, kuinka se poika katsoi vierestä ihmeissään. Jokainen sai syödä niin paljon kuin tahtoi. Kaikki tulivat kylläisiksi. Pojan eväät eivät loppuneet. Pienet eväät plus Jeesus, se on todellinen elämänmuutos. Nälkäisistä tuli kylläisiä. Kun yksi poika antoi evänsä Jeesukselle, tuhannet tulivat ruokituiksi. Kun hän siirtyi itse sivuun, hän sai nähdä Jumalan voiman ja ihmeellisyyden, hänen siunauksensa. Jumalan siunaus teki rikkaaksi ja ravitsi. Osaatko sä kiittää sun ohraleivistä ja niistä lahjoista, mitä sä oot saanut ja mitkä sinusta ehkä tuntuu pieniltä ja vähäisiltä ja muiden rinnalla huonoilta? Annatko tämän pojan tavoin Jeesukselle sen, mitä sinulla on? Annatko Jeesukselle sen, mitä olet Jeesukselta saanut, jotta nälkään nääntyvät saisivat ruokaa? Jeesuksen siunaavissa käsissä sinun evääsi tuovat elämän monille.
Ja itse saat vain vierestä ihmetellä, että mitä Jeesus tekee. Ajattele, että jos yhdenkin lapsen tai nuoren saa ohjata Jeesuksen luo ja opettaa häntä tuntemaan Jeesusta yhä paremmin, sillä voi olla todella laajat vaikutukset. Jeesus käski opetuslasten kerätä tähteeksi jääneet palaset, ettei mitään menisi hukkaan. Niitä kertyi 12 täyttä korillista. Jeesus ei todellakaan jätä mitään hommaa puolitiehen. Vaikka tämä poika antoi kaiken, mitä hänellä oli, hän ei itse jäänyt ilman. Hän sai mahansa ääriä myöten täyteen. Hän sai nähdä, kuinka tuhannet ihmiset tulivat kylläisiksi ja vielä tähteeksikin jäi. Poika sai enemmän kuin pystyi antamaan. Raamattu ei kerro, mitä noille tähteeksi jääneille ruuille tehtiin. Mutta ajattelepa, jos Jeesus antoi ne sille pojalle. Hei, tässä nää, mitä jäi tähteeksi sun eväistä. Ja kun poika meni kotiin, hän varmasti huuteli jo äitille kaukaa, että äiti katso, et varmaan uskot tätä. Mulla oli lähteissä pienet eväät ja nyt mulla on näin paljon. En meinaa jaksaa näitä kantaa mitenkään, piti kaveritkin ottaa kantoavuksi. No, en mä tiedä, mikä oli todellisuus, mutta hukkaan ei tähteitä heitetty. Jumalan sanan jakaminen ei koskaan mene hukkaan. Kun Jeesus siunaa sanansa, siitä riittää ammennettavaa. Kun sä jaat sitä, mitä olet Jeesukselta saanut, et jää itsekään puutteeseen, vaan saat monin verroin takaisin. Ilman Jeesusta et saa mitään aikaan, mutta Jeesuksen kanssa kaikki on mahdollista. Kun ihmiset näkivät tämän, mitä Jeesus teki, he sanoivat, että tämä on todella se profetta, jonka oli määrä tulla maailmaan. He olisivat tahtoneet tehdä Jeesuksesta maallisen kuninkaan, sellaisen kuin itse tahtoivat. Olisi mahtavaa saada kuningas, joka tekee tällaisia ihmeitä, ruokkii tuhannet ja tuhannet nälkäisetkin. He eivät ymmärtäneet, että Jeesus oli tullut maailmaan paljon suurempaa tarkoitusta varten. Jeesus tahtoo kyllä pitää huolen ajallisista tarpeistasi. Kaikki on lahjaa Jeesukselta. Jeesus tuli kuitenkin ennen kaikkea täyttämään hengellisen nälän, kaipuun tuntea Jumala. Hän tuli antamaan synnit anteeksi ja yhteyden Jumalaan. Ihan kaikki sen elämän. Sen voi antaa vain Jeesus. Tunnethan sinä Jeesuksen? Saahan hän olla sun elämäsi kuningas, ei vain auttaja tässä elämässä, vaan ikuisen elämän antaja. Kun sinulla on Jeesus, sinulla on kaikki, mitä sinä tarvitset. Hän täyttää eväsreppusi taivaallisilla eväillä, jotka kantaa ikuisuuteen asti. Olen saanut omassa ja ystävien elämässä nähdä, kuinka Jumalan sana on luonut uutta elämää, vahvistanut ja virvoittanut, joten siksi rohkaisen suakin aloittamaan uuden vuoden Jumalan sana äärellä. Antaa Jeesuksen täyttää eväsreppusi. Rohkaisen toki sua jatkamaan sanan tutkimista läpi koko vuoden ja koko elämäsi. Sieltä ammennat elämääsi sitä, mitä sinä tarvitset ja mitä Jumala tahtoo sinulle antaa. Hän opettaa ja vahvistaa sua elämän taisteluiden keskellä, rohkaisee ja ravitsee, jotta jaksat elämäsi matkalla. Hän tuo elämääsi todellisen ja kestävän ilon ja riemun. Muista, että kun jaat myös toisille sitä, mitä olet itse saanut, saat itse paljon enemmän. Älä jää myöskään yksin. Oot nimittäin lämpimästi tervetullut tutkimaan Raamattua meidän kanssa myös yhdessä Raamattukursseille. Lisätietoja sä löydät nettisivuilta precept.fi. Ja jos sun lähipiirissä on nuoria, niin kerrohan heille, että meillä on myös nuorille suunnattuja omia Raamattukursseja mukaan. Sinne voi tulla ihan rauhassa kuuntelemaan tai halutessaan osallistua keskusteluun. Ja jos sulla on lapsia tai lastenlapsia, kenties teet lapsityötä tai tunnet jonkun, joka tekee, tai ylipäätään sua kiinnostaa, että kuinka voisi tutkia Raamattua yhdessä lasten kanssa ja opettaa heitä itse tutkimaan Raamattua, niin mulla on sullekin tarjolla loistava mahdollisuus. On nimittäin tehnyt materiaalia, jonka avulla voi tutkia Raamattua lasten kanssa. Tarjolla on myös kurssi, jossa tutkitaan Raamattua tämän lasten materiaalin kautta ja saat sen kurssin kautta eväät siihen, että kuinka voit sitten itse opettaa Raamattua lapsille tämän materiaalin avulla. Joten eiköhän me nähdä Raamatun äärellä ja näiden kurssien merkeissä.
siunattua alkanutta vuotta.